Oletko kyllästynyt makoilemaan lentokentän kivikovilla penkeillä? Tunnetko itsesi rättiväsyneeksi pitkien lentojen välissä? Jos vastasit kyllä edellä mainittuihin kysymyksiin, meillä on ongelmiisi ratkaisu. Resnest on innovatiivinen uusi palvelukonsepti Helsinki-Vantaan lentokentällä. Resnest on pieni, mutta pilava majoitusvaihtoehto sinulle, joka arvostat helppoutta, joustavuutta ja korkeaa laatua. Enää sinun ei tarvitse hankkia selkävaivaa odotustilojen epämukavilla penkeillä tai kirjautua kalliisiin lentokenttähotelleihin välilaskujesi aikana. Resnestin varaus hoituu helposti internetissä tai paikan päällä lentokentän palvelutiskillä. Hotelliyö voi maksaa sinulle parhaimmillaan useita satoja euroja. Resnestistä maksat viipymäsi ajan mukaan. Viihdy koko yö vain muutamalla 10 eurolla. Voit valita 2 hyttivaihtoehtomme väliltä, 4 hengen perhehytin tai 1 hengen hytin. Voit myös valita, majoitutko ennen check-inia vai check-inin jälkeen. Jokainen hytti sisältää laadukkaan vuoden vaatteineen sekä pienen pöydän ja internetyhteyden. Lisäksi käytössäsi on viihderuutu, jolta voit seurata uusimpia elokuvia ja lentoaikatauluja. Jotta tuntisit itsesi entistäkin tervetulleemmaksi, tarjoamme sinulle pullon vettä sekä pienen pyyhkeen. Pyynnöstäsi herätämme sinut höyhenenkevyiltä Resnest-unilta. Resnest, virkeänä uuteen nousuun!